Stunden. Das moker super Stundes. Tuomas, onko tuore olo? No vielä on, koska mä oon vielä aika voimakkaasti humalan puolella, mutta kun... se lentokoneessa viimeistä rupee ehkä Nutella gaat het zo licht in Nutella. Allt niin so. Eki, lähetäänkö? mä luulen, että mä en pysty kyllä. Sun on pakko. Siis nekin. Se on ihan väistämättä tosiaan se, että sun on pakko. No niin, Eki, kerran se vaan kirpasee. Kokeile jaloille nousta. Kijk, staat dit niks zo super. No niin, mennään pakkaan. Lennon kriteerit on nyt kyseessä. Eki, ylös vain. Kyllä se siitä. Kuuntele. Musta tuntuu, että mä lähden